Oi, mä oon Aaro ja mä oon kirjoittanut psykologisen thrillerin nimeltä Epäluulo. Jos sä tykkäät lukea rikoskirjallisuutta, Nordic Noiria, sä voisit tykätä tästä kirjasta. Meillä on kansio olemassa. Täältä suurin piirtein kirja tulee näyttämään. Eikö se ole aika tylyn näköinen? Epäluulon läpi kulkee tavallaan kolme punaista lankaa ja ensimmäinen niistä on kertomus väkivallasta. Ja sen tarkoitus on yksinkertaisesti tarjota sulle irtiotto arjesta. Tässä kirjassa on väkivaltaista shittiä. Toinen punainen lanka on kertomus tavallisesta perheestä, jopa hyväosaisesta perheestä, joka alkaa rakoilla, kun sen jäseniin kohdistuu painetta ja stressiä eri suunnasta kasvavassa määrin. Ja samalla perheen jäsenistä paljastuu uusia puolia. Ja sen punaisen langan tarkoitus on esittää sulle se kysymys, että tunnetaanko me loppujen lopuksi hyvin, edes ihan niitä meidän kaikkein läheisimpiä ihmisiä. Ja se kolmas punainen lanka kertoo siitä, että miten sotaa käynyt sukupolvi, heidän kokemuksensa heijastuu vielä tähänkin päivään, ainakin mun sukupolveen, ehkä vielä seuraavaankin sukupolveen. Ja mä kysyn sulta taas, että jos sulla on ollut vaikka isoisä tai isoäiti rintamalla, niin onko ihan varmasti näin, että heidän kokemusta ei ole millään tavalla sitten muokannut sitä, että millainen susta on tullut. Nyt sitten, tämä kirjahan on jo ennakkotilattavissa kaikista verkkokirjakaupoista, Epäluulo, Aaro Ollikainen, se löytyy sieltä. Tämä on hybridikustanne, eli se tarkoittaa sitä, että paitsi kirjakaupat ja kustantaja myös minä myyn tätä, ja sä voit tilata tämän myöhemmin mun kirjakaupasta tai mun verkkokaupasta. Ja sillä tavoin sä saat sen omistuskirjoituksella. Ja mä tulen lukemaan muutamia otteita tähän Facebook-ryhmään, ettei sun tarvi ostaa sikaa säkissä. Eli sä pääset vähän jyvälle siitä, minkälaista se kerronta on. Mutta mä en spoilaa, mä valitsen ne kohdat sillä tavalla. Jos tilaat multa, saat kirjan omistuskirjoituksella ja saat kutsun mun tulevaan podcast-sarjaan, joka käsittelee tarinankerrontaa johtamisessa. Se johtaminen on taas lähellä mun päivätyötä ja mä kerron, että mitä mä oon tarinankerronnasta oppinut tämän romaanikirjoittamisen myötä. Tarinat muokkaa maailmaa ja ne muuttaa maailmaa. Niillä on hirveä voima. Eli tässä Facebook-ryhmässä myöhemmin vähän katkelmia tuosta epäluulosta ja sen jälkeen sitten vielä tietoa siitä podcast-sarjasta. Moi!